Moikka! Mä teen taas tämmösen höpöttelyvideon. Tää on siis tarkoitettu maanantaista video, että mä en julkaisi tätä sunnuntaina, milloin tämä on kuvattu. Ja ihan pahoittelu tästä mun äänestä, koska jotain kevätallergia tai jotain katupölyä, siitepölyä. Jotain en tiedä, mutta mulla on enää ollut viikon ja pari päivää ihan tukossa. Mutta joo, sitten niihin höpöttelyihin. Mulla on mennyt ihan hyvin. Mä saan ihan oikeesti. Ihan sikahauskaa tietoa tulevasta viikonlopusta. Sori, kun mä raplaan mun hiuksia. Niin, ja mä sain otsiksen takaisin. Mä yritin sitä huoneen kanssa ottaa pois, mutta nyt mä halusin sen takaisin. Nyt viikolla, eli maanantaina. Sitten mä teen tiistaina, keskiviikkona ehkä. En tiedä, kerkeekö tekemään mitään videota. Koska mä menen silloin ratsastaa ja ostaa uikkarit. Kohta tiedätte miksi. Sori, mä kierrän ponnarin mun käden ympärillä. Niin. Mä menen keskiviikkon ratsastaa. Mä en nyt kerro mihin mä menen ratsastamaan. Mä sitten kerron täällä YouTuben puolella ja blogin puolella. Mulla on myös blogi, se on kianponielamaa.blogspot.fi. Joo. Siis mä kerron blogissa ja YouTubessa ihan erillisellä videolla ja erillisellä tekstillä. Ton sen videon, eikö siis asian. Ja siis joo. Torstaina tulee videota, perjantaina tulee videota. Ja lauantaina ehkä. Täytyy katsoa miten nyt lauantaina tapahtuu, koska lauantaina minut haetaan Turkuun. Mä menen siis Turkuun. Ja sitten sieltä mä nousen Viking Raceen. Ja siis me mennään mun kaverin ja sen perheen kanssa, paitsi sen sisarusten kanssa. Niin me mennään niitten kanssa laivalle. Ja sitten, mä en tiedä, sori, mä teen näin. Niin todennäköisesti sitten sieltä tulee videopostausta. Niin, täytyy nyt katsoa miten minä jaksan ja haluanko edes. Eli siis mä menen lauantaina laivalle. Noin sunnuntaina takaisin mennään Viking Racelle. Joo. Ja kirjoittakaa tonne kommentteihin, mitä te haluaisitte tiistain postaukselta. Keskiviikko ei No, täytyy nyt katsoa kerkeekö mä tekemään keskiviikkona. Sitten torstain ja perjantain video. Koska maanantaina, tää on maanantaina video. Tää on kuvattu sunnuntaina, mutta silti mä julkaisin tän maanantaina. Koska mä en halua. En mä tiedä. Mutta joo. Niin, kerrottakaa tuonne kommentteihin, mitä videoita te haluaisitte noilta päiviltä. Ja kirjoittakaa, haluaisitteko te maidein sieltä laivalta tai maidein pätkiä. Semmoiset niinku
että se kun ollaan menossa ja se päivä kun mä oon lähdössä sinne. Ja sit mä varmaan teen semmonen, että sit kun mä oon lähtenyt, tai me ollaan lähdössä Turkuun, sit mä teen semmosen hienon videon. Ja sitten mä teen, kun me ollaan siellä laivassa, ja sitten mä teen pätkiä sinne. Mä en tee semmoista just pitkää, 11 minuutin. Okei. Sitten olisi tosi pitkä video postaus, että kertokaa haluatteko te pätkissä kokonaisen videon vai ei mitään videota. Niin kuin silloin sieltä laivalta. Mut joo. Tää oli tämmöinen hieno pikainen selittelyvideo. Nyt mä käyn tän läpi. Katson, että tämä on ihan ok. Mä sanon teille moi moi moi. Mä muuten en tiedä, että... Mä en tiedä millä mä sen kuvan sen videopostauksen, että älkää valittako siitä laadusta. Joo. Otsatukka ja minä sanomme teille hei hei.